No niin, hyvää huomenta. Minä olen saapunut autoon ja lähden tästä nyt ajaan kohti Tamperetta. Kello on 19:08. Mä oon ihan hippasin myöhässä. Eikä tuo oikein voi kauheasti ylinopeuttakaan ajaa. Siis pakkasta on sen 3 astetta ja tieto on aika liukkaa, että mulla on huonot kesärenkaat alla. Että toivotaan, että mä pääsen niin kuin ehjänä Tampereelle asti. Tänään mennään tekemään vähän kuvausmeikkiä ja tukkaa ja videohommia ja semmoista. Nähdään myöhemmin. Niinku kertokaa mulle, mikä tää on tää sumu-asia. Hei, vau! Wow. Siis täällä on niin järkyttävä sumu, että ei mitään rajaa. Taas kaikille. Me ollaan tänään täällä Kamin tykönä tekemässä vähän kuvausmeikkiä ja sitten tukkaa. Ja puhelimet huutaa jo. Eikä siinä sitten mitään ihmeellistä. Se ei tullut mitään. Ei mitään. Nättiä tulee. Toivotaan ainakin niin. Kerros meille, millaiset kuvaukset tänään on niinku tulossa. Sellaista kehopainotteista. Sä oot menossa kisoihin ihan justiinsa. Joo, viikon päästä mä oon Englannissa Margateissa valmistaudun lauantain koitokseen. Meikki pohjan tekemisessä meillä menee ikuisuus, joten nyt saatte mennä hetkeksi pois. Me ruvettiin tosiaan tekemään nyt, saatiin pohja aika hyvään malliin jo, alettiin tekemään nyt sitten silmiä. En tiedä yhtään, mitä olen tekemässä. Mulla ei ikinä muutenkaan ollut siis mitään niinku valmista visioa. Mut hei, Kami, kerro vähän, kuka sä niinku oot ja mitä sä teet. Ja... Joo, siis mä oon Kami. Urheilen ja oon nyt vähän kilpaurheilutkin tässä muutamia vuosia. Jos on vaikka ollut sairas tai on tehnyt suuren muodonmuutoksen. Anteeks, herranjumala, toinen ei kyllä kinttui. Mä soitan sulle hei myöhemmin, mä teen täällä meikkiä. Et mulla on kiireitä, mä olen kiireinen ihminen. Hei vaan, hei. Halleluja. Sitten mulla on bändi, aktiivinen bändi. Mä oon siinä laulaja, sanottaja ja säveltäjänä. Että... Näitä uusia biisejä, mitä ollaan singun muodossa julkaistu 2007, niin ne on mun bändin nimi on Night Nurse, www.nightnurse.fi. Käykää tsekkaa. Mä laitan kaikki noi yhteystiedot, tai kaikki yhteystiedot, nettiosoitteet, linkit, kaikki mä laitan sitten tuohon alas boksiin, kirjoitan. Tatuointialan yritys on semmonen kuin Tattoo Kami, se löytyy Facebookista. Kami on tehnyt mulle nyt 3 tatskaa. Tämä oli ensimmäinen, mikä on täällä tää kampaajatyttö. Siitä on ikuisuus. Varmaan 10 vuotta. 95! Joo, ja sit viimeksi. Sit on käynyt myöskin huulet Kamilla täyttämässä. Ja en voi kyllä muuta kuin vaan lämpimästi suositella kaikille, että sinne vuonna. Mä oon tosiaan nyt Kamin tukkaa laittanut tässä, koska me laitettiin ekan kerran. Joo, tää on niin kun olisi oma hius. Mm. Tää on niinku tosi hyvin laitettu ja tehty, että Karita oli mun stylistina edellisissä kuvauksissa, kun me tehtiin semmoista Golden Goddess kuvaa. Josta on muuten edelleen live-video ja yksi kuva mun Facebook-sivuilla. Joo. Väliaika, kahvia ja pullaa tai riisipuuroa ja mansikkahilloa. Vittu kun tää menee tänne vinoon. Eikö mä otin tärkeimmät ensin? Tärkeimmät otettiin niinku ensin. Sitten mä ajoin parran ja muotoilin viikset. Noi kulmat on otettu. Niin. Kyllä karva on kiva paitsi etuhan paitsi välissä. Tämä on totuus. Mulla murisee maha ja röyhtää. Niin annetaanko hetki tälle, että on ensimmäinen video, missä mulla on oikeesti tukka suristettu ja laitettu, kun kaikissa muissa on tullut. Hei, tarvitsisiko meidän foliohatut?
Suorat tarvit. Tourette iskee. Persi. Enköti, enköti. Mulla on se päässä. Kuusamo. Mulla on ihan sama. Miksi se on mun päässä? Kerro mullekin, miksi mullakin se on se? Siis mulla se oli se jo eilen. Mulla on ihan samassa biisissä. No avaa. Mä oon ollut joku tämmönen alle kouluikäinen, niin ollaan mun lapsuuden ystävän kanssa tämmössä ponnareissa ja vakosamettihousuissa, missä oli se siis lappuhaalarit ja laulettu. Ei pohjan tuijat palele, eikä nätitte lempee, anine, anine, ei se hyvin tule kyllä kuulokaan, vaan sen verta siihen jätä luonnostaan. Ai no, pohjan tuijat palele. Aivastus. Ei tullu aivastusta. Älä kaivasta tänne päin. Kohemette, joo, suoraan siihen naamaan. Kauhassa näin läkää klippiä. Sitten semmonen, mikä jää vaan väliin. Niin, ja paluu tänne väliin. Niin, sit vaikka sellanen niinku kaunotelle kurkun meninkö. Vetää takaisin päin. Ja. Täällä olisi meikki nyt sit valmiina. Tämmöstä saatiin aikaan. Huulet sit tulee vielä. Joo. Kiilto. Jotain kivaa. Sitten ruvetaan laittaa tukkaa seuraavaksi. Jee! One eternity later. Joo, noin vaan ruimastiin toi tukka tohon sitten. Joo ja sittenkö mentiin? Kuvaus paikalle. Sinne siis. Hashtag glam life. Täällä kuivatellaan varmaan kynsiä. Turvallista matkaa! Tuut, nyt ne tulee. Täällä huutaa niinku kaikki pillit ja poliisit tulee. Ja... Kato. Montako varoitussääntö sä haluut? Nyt se, mulla on niin pahoja ongelmia ton turvavyön kanssa, että se on tainnut olla sitten. Joo, ei mitään mä. Mä karautan tohon Rotvalliin, perkele! Niin vaan, ne vetää täällä meinaan japanilaiset teepaita päällä. Se oli Taimaalainen. Ai se oli Taimaalainen. Tosiaan saavuttiin Kamin kanssa tänne alokuvaamon luovaan. Täällä on Irina kuvaamassa. Siellä on Kami valmistautumassa henkisesti Facebookkaamassa. Joo, mä sometan täällä. Ja täällä nyt sitten kohta Irina rupee räpsiin. Todennäköisesti aika makeita kuvia Kamista. Mä toimin täällä tärkeänä assistenttina tärkeissä tehtävissä. Tonttu assistentto. Kuvaukset on nyt purkissa. Kami juoksi hakee vielä kaulahuiviansa. Oh, aika pitkä päivä. Vaikka on ollutkin niinku lyhyt päivä sillä lailla, kello on varmaan ehkä 3 tai jotain. Mutta
Me lähdetään nyt syömään vähän thaimaalaista ruokaa. Ja sitten mä lähden kotiin ja illaksi tekee vielä vähän tukkaa. Ei mitään nää! Paskaa! Tää biisihän kertoo siitä, kun meinaan tuli Järvisen Tiina saunan lauteet alas sillain niinku pum pum pum. Takamus oli sen jälkeen sen näkönenkin. Tiina, tää biisi on sulle.